esittelyssä Vierumäki Golf Resort huoneisto. Aivan tässä Holiday Clubin vieressä erinomaisella sijainnilla. Todella mukavan oloinen huoneisto. Tilava olohuone. Hyvin varusteltu keittiö. Tässä on 2 makuuhuonetta, molemmissa parisängyt ja täällä on myöskin molemmissa makuuhuoneissa omat kylpyhuoneet, eli täällä voi olla ihan omassa rauhassa sitten myöskin täällä makuuhuoneen puolella. Tällainen toinen makuuhuone. Täällä on oma kylpyhuone. Tilava terassi, katettu, lasitettu ja täällä on myöskin itse asiassa terassilämmittimet. Voi vähän viileämmälläkin kelillä sitten ulkona viettää aikaa. Täällä on 3. WC, eli täällä on saniteettitiloja on oikein mukavasti ja viihtyisä saunaosasto 2 suihkulla ja tosi kivan näköinen saunaosasto. Varattavissa memberplus.fi sivustolta.